Muutos kaikille, nyt tulee seuraava jakso. Eli yritetään saada Messi Madwood 22. Eli toinen jakso, että me yritetään saada Messiä. Meillä ei ole vieläkään Messiä. Eli ei kovaa tekemään drafteja sitten. Otetaan 4-3-3 variaatio ja otetaan tuo. Se tuli se Messi, mutta ei, me ei haluta draftia. Mä halutaan oikeesti paketissa silleen. Wush, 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 wush. Joo. Mä olisin kiitollinen, jos niinku mä ajattelin, mä voitais tehdä silleen, että niinku aina kerro, että kumpi on parempi. Tai jotain sellaisia. Tää pitää niinku sitten tehdä mielipide. Eli kysymys on, että kumpi on parempi, Messi vai Ronaldo? Vastaakaa kommentteihin. Mä ajattelin joka jaksossa, ehkä vain Madwood-jaksossa tekisin tämän, mutta joo. Nople otetaan siitä. Otetaanko? Ei sillä ole väliä kun pelastetaan. Tolleen ja sitten tolleen. En mä kyllä laula. Mut joo. Paremman strikerin ja laiturin. Vasenlaituri. No, Saha ei oo niinku parempi. No. Tuolla hyökkäyksellä me sitten pelataan. Pitää saada joku parempi LB. Nyt oikeesti LP. Jes, Robertson. Kanselo vielä parempi. Jes, ja Vulkimissi. Siitä. Pam. Ja siinä on meidän ensimmäinen drafti. Mitä ootte mieltä? Joo. Me ei varmaan jo nähdä, kun näkyy tässä play, niin mä varmaan näytän näitä. Mutta jos te laittakaa kommentissa, jos te haluatte näitä, kun mä teen draftin ja niin kuin sitten katon näytän nämä pelit. Mutta tällä kertaa minä en näytä. Siinä on full time ja 4-2. Ja Mousella hattutemppu tuli sieltä. Me otin ihan hyvät paketit tästä. Joo, tässä on kenettä gruppeja. Victorious Knocked. Mut, joo. Mutta sitten tehdään vaan uusi drafti sitten. Oh my days. Otetaan 4-3-3 perusvariaatio. Ja sieltä Ronaldinho. Ronaldinho. Oletko nyt sitä, että jos on Nicholas Jackson, niin pitäisi olla editti päällä. Mitä? Oli kyllä mielenkiintoinen editti. Eikä vaan jatketa videota. Okei, bailampo, ravampo.
Ja maalivahdiksi tulee Ospina. Uhuu. Kepa. Äijä luuli, että Ospina. Bro. Niin. Uuden Bruno Fernandes. Minä otan Bruno Fernandesin. Otetaan pikkuvo. Kälämiä, mäliä. Ota Kevin De Bruyne, se ottaa Shikin tilalle. Nyt otetaan vaikka Ota Cristiano Felix. Pup. Eli vielä maalvahti. Tulee Sirku. Sirkus tappara. No niin, me en taaskaan näytä tätä peliä, niin what's the pino? No niin, me saatiin double special pack ja gold mikä. Okei. Että voi tehdä tällä näköinen drafteja ja sitten avata paketteja. Tehdään vielä yksi drafti tähän. Oh my day. No niin. Otetaanpas vaikka 4-1-3-2. Otetaan vaikka nyt Renato Sanchez, koska siihen strikeriksi Mbappé. Kyllä Neymarkin käy. Se otetaan pinni tästä. Tähän Mbappé. Tähän Neymar. Messi. No ei 8. No, Lukas Paketta siellä on tulossa. Sitten otetaan vaikka Klause. Sitten Marquinhos ja Chico Carlos. Hernandez. Otetaan. Ja myöskin Dea. Oho, mitä mä... Reus. Ota vaikka Arttur, mikäli ne onkaan. Coutinho vielä parasassa. Oliko se? Näköjään oli. Nyt se Mbappé, hei. Come on, Sergio Ramos. Sergio Ramos. Saanko mä just Sergio Ramoksen pro strikeriksi? No näköjään. Otetaan vaikka Saara. Sitten tähän otetaan Taore. Sitten myöskin tähän tulee Penitsea. Full Chemi. Eikö ole mukaan Full Chemistry? Jepi. Okei. Mulla on
Virumpau 87, noi. Ja tässä on meidän tiimi. Ja enkä taaskaan näitä peliä. Mutta tämän jälkeen mä otan paketit ja sitten lopetellaan video. Tää päättyi 0-0 tämä peli. Joo, mutta eikö vaan paketti sitten ala omaa maan. Taikana pikit. 90-90. Tuli päkki. No niin, tulipa iso päkki. Mulla tuli pikki. Mä otan Messi. Argentin. Ronaldo. Ota vio. No niin, ota. Ja ota tätä pienempiä paketteja. Gold Superpacki, no onpa kyllä hieno superi, koska sai Lukas Moura. 2 Gold Megapackia, siitä tulee Carvalho. Mulla oli silleen, mä edes tajunnut. Mä ajattelin, että siellä tulee joku muu RV. Mulla oli jo silleen Argentiino PSG. Silleen Adimo. Mitpä jos olisi ollut Messi, mä just skippasin. Tää sarja olisi päättynyt siihen. Aattelin, mitenpä tää sarja päättyisi tähän jaksoon. Vasta toiseen jaksoon. Sitten muuta miettii oikeasti kun toinen sarja. Abraham 100% random. No niin, tää olla Messi, kun sitä futuras taas. Onko taas verrantoras? No ei kaija. Ei mikä se oli nyt? Ryan Gill. Siis tuo hiukset tuo. Mitä vaikka Ryan? Okei, nyt tää selviää, että päättykö tämä sarja tähän jakso vai jatkuuko se vielä? Ja sit taas, että herät, näyttäisi, että tämä sarja vielä jatkuu. Olkaa hyvin onnellisia. Minä näytän tiimin, mitä noista pelaajista tulee. Mä en sittenkään jaksa, mutta me nähdään seuraavassa videossa. Elikkä heippa! Muistakaa tykätä ja seurata tietenkin. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Musta tulee se tosi kerran, mutta heippa rollaa peikkaa! So many dreams swinging out of the blue, let them come true.